mennään kärttelee ja hänellä tulee mukaan. Ja juu. Mä en välttis mene kovin pitkälle kärttelyreissulle, mutta semmoselle vähän matkaselle. Ja joo. Mutta lähdetään. Mä oon siis laittanut nupun kuntoon, niin joo. Lähdetään. Ja juu, vähän matkaa tänne nuppu on kulkenut. Mä oon istunut niin vähän matkaa ja nyt me ollaan tämmöisellä seudulla. Mut joo, lähdetään menemään vähän pidemmälle reissulle, niin joo. Siis lähteä takas tallille Hallan ja Nupunkaan, koska täällä alkaa jo tulee vähän kylmä. Niin, koska nyt alkaa tulla talviaman lyhythiasella, unohdin takin, mut ihan sama, mennään takas tallille. Mennään. Missä Halla on? Kyllä se varmaan tulee perässä. Siinä sä ootkin. Hyvä. Noin käryvarusteet Nupulta pois. Ja nyt mä vien Nupun tarhaan ja sit mennään kahvioon syömään. Ja siis mulla on mun äitin pankkikortti ja kamera, jolla mä kuvaan. Niin mulla on periaatteessa loputtomasti rahaa, kun ne säätiin loppurahat, mut ihan sama. Ja joo. Ja sit mä annan Nupulle hiukan porkkanaa ja joo. Mut viedään Nuppu nyt tarhaan. Niin sit vielä portti kiinni. Kai se on ihan tarpeeksi hyvin. Jätetään toinen jumu ehkä tähän. Äsken Nupulle nää porkkanat. Ja nyt mä annan ne Nupulle kippoon. Ja nyt mä menen ehkä syömään tai jotain. Niin mitäs sais olla? Jos mä vaikka pipareita. On sulla rahaa? Mulle rahaa. Siis sain nää piparit ja nyt mä varmaan syön nää. Tai jotain. Ja no joo. Sitten mä menen varmaan tekemään jotain. Katsotaan sitten. Katsoa YouTubea. Ja nähdään ensi videossa. Moi moi!